Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Dumbo. Mä näin tämän leffan kyllä jo noin muutama viikko sitten taaksepäin. Ja tosissaan silloin, kun mun motivaatio oikeastaan oli ihan tyhjillään, niin mä en silloin ollut mitenkään innoissani tekemään mitään arvosteluita, koska mä olin niin kuin oikein siinä vaiheessa, että teemme oikeasti. Mä en tiedä, miten mä jaksan tätä hommaa tehdä nyt, mutta hei kuitenkin, mä sain eilen vähän motivaatiota lisää. Innostusta, mä haluan jatkaa tätä hommaa niin nyt taas niin eteenpäin. Ja okei. Muistikuvallisesti tämä uusin Dumbo oli just semmoinen kokemus, niin kuin mä halusin jollakin tavalla kokea teatterissa. Mutta tietyllä tavalla, kun sitä rupesi sitten katsomaan, niin mulla oli vähän semmoinen olotila, että siinä vaiheessa kun leffa, pieniä spoilereita vähän tulee tässä vastaan, niin siinä vaiheessa, kun elokuva alkaa vuodesta 1919, ja se kertoo tämmöisestä sotilasta, joka palaa niin lastensa luokse ja on menettänyt sodassa käteensä. Musta tässä luokse taas on oikea käsi, taas on vai vasen käsi, jompikumpi. Ja me ensin niin kuin vähän pureudutaan tähän hahmoon sitten, ja sen jälkeen tulee sitten, niin me tutustutaan tähän Danny DeVitton esittämän hahmon, niin Max Medicin, joka on tämän kertoman sirkuksen direktööri, kautta johtaja, kautta kontrolleja niin sanotusti. Ja tämä sirkuksen vetonaula, suurin tähti, Jumbo, Mrs. Jumbo, eli Rouva Jumbo-niminen norsu, synnyttää ensimmäisen kerran maailmaansa oman pienen esikoisensa, ja tällä esikoisella on vähän hiukan erikoinen pieni erikoisuus, eli korkeammat korvat, jotka niin kuin lepaattaa melkein niin kuin jonkinlaisella, mä en muista mikä tässä korotu onkaan, ja tässä on vähän niin kuin samalla tavalla menee tämä koko kaava niin kuin alkuperäisen leffan mukaan. Eli niin kuin Dumbo pystyy lentämään käyttämällä höyhentä, niin kuin meneekin siinä, tai onko se sulkamusta, tai sulkaa käyttämällä. Ja me päästään siihen pisteeseen leffassa, kun Dumbo päätyy sinne ylös sinne palavan rakennuksen yläpuolelle, ja lähtee sieltä tulemaan alaspäin, ja liitää sitten ympäri yleisöä, ja valloittaa sydämet. Okei. Ja periaatteessa se oli ensimmäinen osa ekasta leffasta, kunnes sitten me saadaan toinen puolisko tarinalle, mikä mua oikeastaan vähän niin kuin rupesi haittaamaan. Ja se, mikä niin kuin mua tässä rupesi haittaamaan, on just se, että kun miettii alkuperäistä versiota, se on herttaisin Disney-elokuva, mitä on koskaan tehty. Mutta se, että miten niinku tämä leffa oikeastaan niinku lähtee toiselle raiteelle, että se lähtee heti niinku tuomaan jotain uutta näkökulmaa ihmisten näkökulmasta, niin se mua vähän distraktas niinku näin katsojan silmästä, koska niin Dumbohan on elokuvan päähahmo. Alkuperäisessä versiossa Dumboa nähdään paljon. Kyllä tässäkin versiossa nähdään Dumboa paljon, mutta hyvin nihkeästi. Sekin, että kun tämä Michael Keatonin Dreamland Tivolin pitäjä, tai huvipuiston pitäjä, mikä taas onkaan, V.A. Van de Veer tulee paikan päälle, haluaa liittoutua tämän Danny DeVitton näyttelemän Max Medicin kanssa, että heistä tulee yhtäkkiä liikekumppaneita, ja Dumbokin lähtee mukaan sinne hommiin sinne huvipuistoon, ja siinä tulee uusi vetonaula, ja sitten tapahtuu jotain muita asioita sinne päälle päin. Mua vähän rupesi rassaamaan kuin homma, koska ei sillä, että hyvää tarinaa tehdään niin kuin jatkollisesti niin lisää, vaan mua itseni vähän niin kuin suhteellisesti taisi haittamaan se, että miksi tämmöinen tarinankaava oikeastaan pitää luoda tähän, koska kun katsoo alkuperäistä elokuvaa, niin periaatteessa se kertoo yksinkertaisen tarinan siitä, miten hylkiöstäkin voi tulla jotain. Ja Dumbo tekee sen. Vaikka siellä onkin jumalattoman suuret korvat, se ei sitä lannista, se liitelee ympäri yleisöä, saa suosiota ja kaikki tykkää siitä, huolimatta sen epämuodostuneisuudestaan.
Tässäkin on vähän sama juttu, mutta sitten mua itse rupesi häiritsemään se, ja mä en haluaisi kuulostaa niinku mitenkään, että miksi nyt tähän mentiin, mutta mä en tykkää siitä, jos henkilöllä on jonkinlainen erityisvika tai epätodennäköisesti epämuodostumaan niinku itsessään, niin siitä ruvetaan niinku pyytämään jo rahaa. Toki, kun katsoo ensimmäistä Disney-versiota, sitä mun mielestä tributoidaan kauniisti. Mutta tässä elokuvassa vähän juttu rupesi tuntumaan niin kuin vähän ilkeältä se. Vaikka me tiedetään, tai siis se kohtaus, minkä aikana tosissaan Dumbo tulee sieltä palavan rakennuksen tai kohdallisen esityksen yhteydessä alas se liittää, se on komea kohtaus. By far one of the best scenes in the movie. Mutta sitten kun yhtäkkiä tulee tämä Van de Veer, tänään tälle Michael Keaton, niin siinä vaiheessa oikeasti elokuvassa tulee niin hirveän julman oloinen, koska oikeasti niin kuin, niin siinä vaiheessa niin kuin rupeaa niin kuin näkymään semmoinen kontrolloivan ylipomon pomottelusysteemi, niin kuin, että se tavallaan niin kuin ottaa kantaa siihen, tai niin kuin, leffa oikeastaan mitenkään kantaa siihen, mutta se on haitallista katsoa, kun katsotaan noin, niin tämmöinen pieni viattoman oloinen, suoraan sanottuna lapsi päätyy niin kuin tämmöiseen, niin kuin isoon paikkaan esiintymään yleisölle just sen takia, että sillä on epämuodostunut aika tekee hänestä, että on tehnyt hänestä suosikin aikaisemmassa paikassa. Ja ihan don't get me wrong, mun mielestä tämä leffa oikeastaan siinä vaiheessa mut niin kadotti jo. Ja mä enää en pystynyt niin kuin olemaan niin kuin hengissä mukana. Et niin kuin vaikea niin kuin sanoa mitään hyvää niin kuin tästä uudesta versiosta. However, tämä pieni sisällinen ratkaisu kuitenkin toi vähän tämmöistä pientä uutta hyvää näkökulmaa tähän asiaan, mutta se ei pystynyt toteuttamaan sitä kovin hyvin, koska Dumbo on pääosassa. Dumbo on pääosa hahmo. Ja kun sä katsoit sitä piirrosversiota, vaikka nyt ei pitäisi verrata siihen, niin siinä selkeästi nähdään, kuka on se päähenkilö. Mutta siinä vaiheessa, kun tuli tietoa, että kun tässä tehdään leffa, okei, voitte tehdä Dumbosta leffan. Sitten ruvettiin valitsen ihmishahmoja mukaan. Mä olin siinä vaiheessa, että okei, tämä menee taas tähän Transformers-linjaan, että päähenkilömme on just se, kenen me tiedetään, mutta ihmiset vie suurimman osan leffa-ajasta, ja niinhän siinä käykin. Mua ei kiinnostunut tippaakaan, mitä Michael Keaton harrastaa leffan aikana. Mua ei kiinnostunut oikeastaan, mitä Colin Farrellkaan leffan aikana tekee. Ainoa, ketkä mua rupesi ihmismäisesti kiinnostamaan, oli Danny DeVito'n Max Medici ja Eva Greenin Colette Marchand. On tämmöinen trapezitaiteilija, joka toi mukaan tähän hommaan. Ja se on niin kuin ainoa, niin ne on kaksi ainoa, mistä mä oikeasti pystyn välittämään, koska DeVito ei halunnut alun perinkään tehdä Dumbosta mitään niin sanottua uutta rahaa sampua sirkukselleen, vaikka sirkus oli kuitenkin aikamoissa paskassa jamassa siihen aikaan. Mutta silti kuitenkin niin DeVito teki hahmona selväksi sen, että oikeasti vaikka täällä on äärimmäisen epämuodostuneet korvat, silti me halutaan pitää tästä kuitenkin huolta. Mutta siinä vaiheessa, kun Michael Keatonin hahmo tulee, niin kaikki menee just siihen linjaukseen, että okei, näin siinä vaan käy, että nyt tämmönen iso vähän rahapuolinen kaveri tulee katsoa, hey, I like this guy, Dumbo, he's a new stranger. Oikeesti mä en pystynyt ymmärtämään sitä kaavaa. Se, että kun leffa yritti luoda ikonisia kohtauksia live action muodossa, osittain toimi. Just se kohtaus, missä ensimmäistä kertaa nähdään, kun Dumbo lentää, adorable as hell. Itse asiassa mielenkiintoista on just varmaan ehkä se, koska tämä laivaksi on maailmaa tavallaan, basically, niin pois tiputettiin Timotei, plus sitten poistettiin myös ne yllättävän rasistiset harakat tai korvit, mitkä onkaan. Kaikkihan tietää sen legendaarisen tarinan, anyway. Mutta ei vaiskaan. Siis mun mielestä oli vähän sille, että ne hahmot oli vähän niinku tämmöisiä fillereitä osittain ja puoleen toisen sen alkuperäisessäkin, jotenka ei mulla mitään niinku sitä vastaan ole. Mutta pois oli tavallaan se Pink Elephant-kohtaus, vaikka elokuvassa on pieni kohtaus, vähän niinku tributtina sitä kohtaa, siellä on vähän pieniä kuvastoa siihen liittyen, mutta
jotenkin tuntui niin kuin, tämä elokuva niin kuin, jotenkin niin hätäisestikin tehdyltä. Ja vaikka huolellisesti sanottuna, niin tässä oli muutama hieno asia, mistä mä oikeasti tosi paljon tykkäsin. Niin, damn! Tämä vaan niin kuin, ei yltänyt mun tasolle millään tavalla. Jos jotakin tässä vielä sanoa silleen, niin kuin näyttelypuolisesti, niin Michael Keaton on tässä leffassa äärimmäisen huono. Mitä helvettiä on. Michael Keaton työskenteli viimeksi Jim Tim Burtonin kanssa 92 vuoden Batmanissa. Ja Danny DeVito työskenteli 2004 Big Fishissä. Ja siinä vaiheessa, kun nämä kaksi löytyi tähän leffaan mukaan, okei, okay, nice, we have a Batman Returns reunion. Kumpi pärjää paremmin? Would you know it? Pingviini päivittää Batmanin. Nice. Colin Farrell on ihan fine. Eva Green oli mun mielestä aika ihan ok. Ne lapset. Eli Nico Parker ja Philly Hobbins. Mä en tykännyt sitä lapsesta ollenkaan. Ehkä tätä Finally Hobbins, joka näytteli Joe Farrieria, eli tätä poikaa tästä perheestä, niin se oli mun mielestä ihan ok. Mutta tämä tyttö oli niin kalpea kuin liitu ja niin tyhjä katseinen. Mä en digannut tästä hahmosta yhtään. No okei, niin sitten tulee kuitenkin se herttaisin, ehkä elokuvan tunnetuin kohtaus, alkuperäisenkin viitaten, Baby Mine. Eli se kohtaus, missä Dumbo näin tulee ja keinuttaa esikoistaan sen kehtolaulun yhteydessä. Siinä noin kärsällään ja tunnelma on just niin kuin os. Tässäkin se kohtaus on, mutta not that kind of, ei sen kaltainen kuin mitä alkuperäinenkaan oli. Ekan kerran, kun mä näin tämän leffa oikeasti viime vuonna, a true story, mä katsoin tämän ihan niin kuin alkupäästä innoissani, ja siinä vaiheessa, kun Baby Mine tuli, boom! Se oli siinä. Mä rupesin vuolottamaan kuin pikkukakara. Mä en ole ikinä vuolottanut sen jälkeen minkään Disney-leffan yhteydessä, kun mä näin Counter-Cooperin, missä ollaan siellä koirien kiinni juttu tarrasta, mikä onkaan. Siellä se koirien ulina sai mut ihan vetiseksi oikeasti. Mä olin, fuck you movie oikeasti. Mutta sanotaan suoraan, Baby Mine on mun mielestä ehkä Dumbo-elokuvien, tai niin kuin Disney-elokuvien herkin hetki. Muutoin leffa näyttää hienolta, mutta nyt kun kuitenkin otetaan vähän aikaa esille Tim Burton, niin Tim Burton on mun mielestä semmoinen visuaalinen ohjaaja, joka pystyy tekemään kaikista tosi helposti easyä seurattamaan. Mutta mun mielestä Tim Burton pitäisi tehdä pikkuinen paluu niin kuin parhaimpien elokuvien päälle, koska viimeksi kun hän teki oikeasti niin kuin oman peräisemmän elokuvan, mitä on koskaan tehty, oli Corpse Bride vuonna 2005. Ja mun puolestaan nyt oikeasti, olisi 2016 lomustaksi, niin jompikumpi, niin mun puolesta Tim Burton saisi oikeasti tehdä semmoisen peliliikkeen, että hän nyt oikeasti palaisi tekemään omia elokuvia, eikä hän tekemään muiden studioiden ehdottomia tarjouksia, kuten Avilainen planeetta, tai vaikka Violi ja suklaatehdas, tai koska oikeasti Tim Burton, hänellä on kykyjä. Mä tykkään katsoa Beetlejuicea. Se pyörii muotoisen taustalla. Mä tykkään katsoa sitä, koska se on oikeasti yksi omaa peräisemmistä hauskimmista kaukomerista, mitä koskaan tehty. Mutta se, että kun hän pyrkii tekemään jotain erikoista, niin jotenkin vähän tässä tuntuu tässä leffojen yhteydessä. Tämä vähän niin kuin tuntui siltä, että Tim Burtonilla niin kuin ei ollut kovin paljon sanaa sijaakaan tehdä tätä leffaa. Et vähän semmoinen haisu, kun tätä leffaa katsoessa oli. Mutta jos niin loppupeleissä pitää antaa pistettä tälle leffalle, aina okei, totta kai, jos puhutaan Dumbosta. Dumbo on helvetin söpö. Siis tämä on oikeasti söpöimpiä luomuksia Dumbosta. Mitä olisi oikeasti voinut pystyä tekemään? Niin siniset silmät, olomuoto, ulkomuoto, persoonallisuus, läsnäolo. Ihan kuin se oikeasti olisi ollut oikea norsu paikan päällä, mutta vähän CGI-muodossa, mutta se ei oikeastaan mitenkään haitannut, koska mä tykkäsin siitä. Mutta kun leffa vaan ei pystynyt olemaan sen tavoitteellisen henkinen, jotenkaan mä annan 6.1. Eli tää oli hyvän oloinen, tässä oli ihan ok tarina, muutama hyvää pääosanäyttelijä, helvetin söpö norsu, mutta
se vaan, että kun leffa alkaa lupaavasti, se menee aivan toiselle raiteelle ja heittää niin sanotusti hyvät palaset pois laatikosta, eikä oikeastaan tehdä mulle mitään sen isompaa vaikutusta. Mutta hei, nämä ovat mielipideasioita. Hei, mitä mieltä itse olet tästä elokuvasta? Oli ihan ok. Seuraavaksi ensi viikolla sitten Endgame. Mä koetan ennen huomista tai tiistaita, jos jaksan, niin töiden yhteydessä, niin mä otan vähän mielipide juttua liittyen tähän MCU-leffoihin ja semmoista. Jotenka tässä oli tämä näin, kuten lupasin. Yritin muistikuvasta saada kaikki palasi kohdalle, mutta jotakin mä sain varmaan kasaan, niin tsekkaillaan taas tuossa ensi viikolla sitten. Jos ei nyt kuitenkaan kerkeä katsomaan MCU-leffoja aikaisemmin, niin viimeistään Endgamein yhteydessä mä teen arvostelun, mutta voi olla, että mä teen vähän mahdollisimman lyhyen arvostelun, koska mä en halua tehdä mitään spoileri-ish arviota niin sanotusti, koska oikeasti kun mietitään, nyt on kyseessä kuitenkin vuosi, tämän vuoden odotetuin, kohutuin ja varmasti niin kuin ehkä luultavasti kehutuinkin leffa, niin koetan välttää spoilereita ja please välttäkää tekin spoilereita, kun näette leffan oikeasti, koska if you spoil a movie, you ruined the experience. Ei mulla sen enempiä. Dumbo. Ihan ok, mutta not the best one. Ei mulla muuta.